Moikka moi! Ihanaa kesäistä päivää. Ja tuli semmonen ajatus tehdä video liittyen äiti- ja isähaavaan hylkäämistraumaan, kun ne liittyy vahvasti toisiinsa. Ja mitä mä oon oivaltanut tältä matkalta, ei varmaan hirveän pitkä video tästä tuu, mutta ajattelin vaan jakaa ajatuksia. Muutama kuukausi sitten, kun mä aloitin yhden kurssin, niin mä sain yhden semmoisen syvän meditaation kautta, missä mentiin yhdistymään sitten niin kuin kaikkeuteen, tyhjyyteen, valoon, tavallaan niin kuin valoon, tietoisuuteen enimmäkseen. Ja siinä mä oon nyt hylkäämistraumaa tässä käsitellyt jo pidemmän aikaa ja tälleen, niin siinä mä koin hyvin vahvasti, tai mun oma sielu näytti mulle tosi selkeästi sen yhteyden tässä, kun ollaan ihmisinkarnaatiossa. Ja kun meillä on isä- ja äititrauma, tai jompikumpi, ihan mikä vaan, niin me menetetään yhteys tavallaan siihen taivaaseen, eli niin kuin tietoisuuteen. Se on isätrauma. Ja sitten kun ei koeta sitten enää luontoyhteyttä, niin se näyttää tosi hyvin sen, että on äititraumaa. Se näytettiin mun tosi selkeästi, että ne liittyy tosi vahvasti toisiinsa ja se taustalla on sitten se hylkääminen. Eli jossain kohtaa elämää molemmat vanhemmat on jollain tasolla mut hylännyt. Ja itsellä on tosi vahvaitakin kokemuksia siitä, varmastikin niin kuin monella muullakin tässä ja näin. Niin sitten mä oon menettänyt sen myötä myöskin yhteyden kaikkeuteen. Tai se hylkäämistrauma on siellä ollut niin vahvasti piirretty siihen energiaan, että tavallaanhan se yhteys aina on. Mutta kun siinä on niin iso juttu, kuten niin sanottu hylkääminen, niin sitten sä et ole tietoinen siitä yhteydessä ja sä luulet olevasi yksin tässä maailmassa. Eli semmoinen täydellinen erillisyyden kokemus. Ja jep. Nämä on aika mielenkiintoisia juttuja ja varmastikin enemmän tai vähemmän, missä jokainen kokee niitä. Tai ainakin varmaan kaikki ihmiset, ketä mä ainakin tiedän tässä elämässä tai edes on nähnyt varmaan, niin kokee tällaisia juttuja. Eli siinä on sitten samalla syvä yhteys kadotettu myös itseen. Eli kun ei koe yhteyttä omiin vanhempiin, niin ei tiedä kuka on. Se tulee ihan puhtaasti siitä, että me ollaan yksilöstietoisuus oikeasti. Ja vanhemmat on se, keiden kautta me tänne synnytään. Ja jos yhteys heihin tässä elämässä ei ole vahva ja ehjä, niin me ei tiedetä, ketä me ollaan. Koska me ollaan ykseys, me ollaan tää kaikki tietoisuus, me ollaan kaikkeus. Me ollaan kaikki yhtä ja samaa, mutta se ymmärrys siitä puuttuu, kun yhteys omiin vanhempiin on katki. Joten tämä hahmo tässä, tämä Triin, on tullut kokemaan kyllä todella vahvaa, syvällistä erillisyyden kokemusta. Kokien sen myöskin sen kautta, että omat vanhemmat niin sanotusti on hylännyt tai oikeastaan on kokenut teini-iässä siis niin kuin kaikki mahdolliset hylkäämiset, mitä lähipiiristä ja kauempaakin piiristä on mahdollista, plus suvuista, mutta on hylätty tai on näin kokenut ja tällainen, että mä koen, että mä oon saanut kokea tässä elämässä ihan oman luomuksen mukaisesti todella syvää erillisyyttä. Siis ihan sellaista, varmaan niin kuin syvintä, mitä on melkeinpä tässä
ulottuvuudessa mahdollista. Ja se on ihan huikeeta, koska mä nykyään ymmärrän omana itsenäni kaikkeutena, että mä oon itse luonut tämän kokemuksen itselleni, jotta mä pääsen kokemaan siis syvintä erillisyyttä, sitä miltä tuntuu kokea, kun on niin iso illuusio välissä siitä, että ihan kuin ei olisi yhteydessä, vaikka koko ajanhan ollaan yhteydessä. Mutta kun mielen rakenteet on täällä rakennettu tietyllä tavalla, niin sitten kivun kautta me yleisesti ottaen koetaan, että me ei ole yhteydessä. Ja se on ollut hauskaa sitten rakentaa tätä yhteyttä takaisin tietyllä tapaa, tai se on vaatinut, tai mä oon saanut kokea kaiken sen kivun, mitä näistä tapahtumista on niinku tullut. Ja vieläkin koen, kun sitä surua siellä riittää, niin sitä on vielä koettavana tässäkin hetkessä. Mutta myöskin koen, että se on hyvin tärkeää kokea ne tunteet. Meitä tosi paljon pelottaa kokea tunteita, kipua. Ja varsinkin kun hylkäämistraumahan on kivuliainta, mitä voi tapahtua periaatteessa. Se millä tavalla se kokemus syntyy, niin sillä tavallaan ei ole merkitystä. Koska siis niinku hylkääminen, se että sut on erotettu kaikkeuden, rakkauden olemassaolosta tähän erillisyyteen jo itsessään. Eli syntyminen tänne on jo niin sanottua hylkäämistraumaa, vaikka se on vain erillisyyden kokemusta loppujen lopuksi. Mutta se tuntuu siltä useinkin, kun tulee tänne kehoon. Eikä vaikka vanhemmilla ole emotionaalista kykyä pitää susta huolta, niin silloin me koetaan jo ilman, että he tietoisesti tekisivät mitään tai epätietoisestikaan. Silleen, niin kuin, että ilman, että ne oikeastaan niin kuin tekee mitään, niin tulee jo trauma. Tai siksi me niitä nimitetään traumoiksi, vaikka siis niinku jokainen tietoisuus syntyy juuri sinne, mihin pitääkin kokemaan sitä, mitä haluaakin periaatteessa. Että kaikki kokemukset, mitä täällä on valittuja. Ei me muuten näitä niinku koettaisi. Ja ymmärrys siitä, että minä olen vastuussa kaikesta omassa elämässä. Aina. Mä oon luonut kaiken, mitä mun ympärillä tapahtuu. Niin on todella vapauttavaa. Ja ymmärrys niin kuin lisääntyy siitä, että mitä muuta mä sitten voin tehdä. Kun mä olen valmis vastaanottamaan kaikki mun tunteet ja kokemukset sellaisena kuin ne on. Jep. Mut joo. Sen myötä, kun me eheytetään tai tavallaan käydään läpi ne tunnekokemukset, mitkä siinä on jäänyt jumiin, vaikka siitä hylkäämistraumasta, niin siinä me eheytetään sitten meidän yhteyttä. Tai oikeastaan se tulee vaan näkyville se yhteys äitimaahan ja samalla niin sanottuun isä taivaaseen. En ihan noin ajattele ehkä näistä asioista kuitenkaan. Että se on niinku tietoisuus ja sitten tää feminiinin luominen, tämä planeetta niin sanotusti tässä on niinku äitiä. Ja sitten tää tietoisuus, mikä on tässä näkymättömänä meidän ympärillä, niin se on niinku maskuliinienergiaa, joka tavallaan pitää sitten tilaa tälle feminiinille, että tää voi syntyä uudelleen ja uudelleen. Että tällaisia ajatuksia tänään. Joo, ei muuta. Tulikin vähän pidempi video kuin mitä ajattelin. Moi moi!